Hyvä oli. Jaksoitte tsempata vähän. Yhdessä vaiheessa vähän ruvettiin yksin yrittää liikaa. Mut hyvin te jaksoitte, kun mä muistuttelin. Hyvin siirrettiin palloa. Hei! Näissä peleissä, kun me ollaan niskan päällä, näissä on loistava tilaisuus. Eli me ollaan aavistuksen parempia. Se tarkoittaa kyllä, että me ollaan alakin. Niskan päällä tarkoittaa Topias valitettavasti, että me ollaan voitolla, mutta näitä voidaan kotimatka lopetella kaikki näin sanotaan. Hei, näillä peleillä me pystytään opettelemaan sitä syöttämistä entistä paremmin pallon. Sitten kun meillä tulee oma vastus, nyt meillä on niin kiire, me ei välttämättä sitä pystytä opettelemaan. Nämä on hyviä pelejä, sen takia mä halusin, että pallo liittyy massin paljon. Näin me jatketaan. Hyvin tsempattu. Joka mies pääsi varmaan pystyttää maaleihin. Joo, mä en pääse. Santeri ei tänään kerennyt. Okei. Sitten lähdetään tankkaamaan. Pidetään hauskaa. Viikonloppuna pelejä. Osa menee Aurakappiin ynnä muuta. Hei, se on täältä sellainen turnaus. Siinä on Safer, Kaijun, Topias on semmoisessa FPO-joukkueessa. Toivotetaan pojille tsemppiä sinne viikonloppuun. Ja divaripoikia. Katsotaan vielä, että kuka lähtisi sitten Joonaksen ja Joelin. On edellä jotain. Sinä haluat. Noniin, homma sovittu. Lauantai ja sunnuntai. Okei, Ilkka hoitaa Piian kanssa. Laskitko vuonna kertaamassa koskepalloa? Ainakin 5. Pojat, alright. Sitten lähdetään koppiin. Moikki! Aika! Hyvä pojat! Hei, tätä lähtiä. Siellä tarvitaan niillä kovia pelaajia. Kai ojat, hei! Pullot. Sitten kaikki tavarat, missä on Pallot ja... Toppe. Pidetään Safer. Seguja. Hyvä Ilkka, alas jo kaikki popcornit. Mä en syö yhtään. Älä nyt. Eikö se syö, ketä se ansaitsee? Jani, odota! Santerin pallo. Kauhea suuri se sateena. Tule. Eikö sulla niinku, sä olet vapaa-iltana täällä katsomassa, eikö sulla niinku mitään muuta? Ei, mä alkaa Ville vielä treeneihin. Jaa. Tässä kyytyykö. No minkä ikäinen hän on se tuttu? Jaha. Katos. Här som har skett. Ja, det här. Santeri! Severi, älä syö kaikki popcornit. Sä oot siihen videon. YouTubessa tänään. Sä voit katsoa tämän videon sitten. Okei? Okay? Nyt varo Jussi tekee maalin nyt. Mm. No.